Jakso kyllä Janne oikeesti tosi hyvin tänään. Sä olit kyllä, se oli hieno suoritus. Oliko siellä mestareiden? Joo, Janne siis silleen. Upea. Oli oikeesti Janne. Oli. Aivot oli upea kuitenkin Janne, kuitenkin Janne äijä vanhempi, kun meni hyvin jaksoin. Niin. Kengät rupes niin sulamaan. Kyllä. Niin. Hyvä tsemppi. Mä oon Janne susta tosi ylpeä kanssa. Asiksen pohjat jäi tehtäväalueelle. Se oli Janne, se oli näin lähellä, että sä voitit Niina. Siis tosi lähellä oli. Sekin vielä. Tuli ihan niinku jotenkin niinku dabo. Parasta, että vedettiin kimpasreidi. Kato, mä reinaan joka päivä. Mä oon hyvässä kunnossa. Mä oon ihan tikkaris. Meijä iskevät. Onks toi teijä iskevät? Kädet tärisee sieltä. Olis pari muutakin hyvä. Mä jätän tää. Ai sä oot se, joka on sillä. Siellä on joku pokaali. Mistä suuremmalla syyllä? Oi. Mikä niin? Oi. Huomenna tarpeen kuminauha treeniä. On tää kova paikka. Kauhe. Kaksi päivää ennen hirveä huuto. Vittu pelkkää hauet ja vittu kauhe. No, en pysty enää, en pysty. Keijan pojat sulaa vittu. Oi. Vittu, mun mennäs oikeesti olla kusat on, kun mä katsoin, kun se kengän pohja liukuu. Mille helvetin? On. Tarkista lähetkesi. Tää on ollutkin aika jännää. Janne, hei, oliko toi asu, mikä sulla on nyt, niin saitko sen siinä pussissa, mikä... Joku sut otti. Se on tosi hieno näköinen. Mäkin haluun tollasen. Mitä hemmet?